Ihminen on itseään toistava eläin. Omissa ajattelumalleissa jäkättäminen on meille turvallista. Ihminen hyljeksii ja karttaa sitä, mikä on riskialtista. Poikkeukselliset ideat on turvallisempaa tyrmätä. Me myös rakastumme omiin ideoihimme. Ideoilla ei ole varastoarvoa, eivätkä ne alun perinkään olleet meillä kuin lainassa. Mahdollisuudet taas ovat kuin keltaisia autoja. Harva kiinnittää niihin huomiota, mutta ne ovat silti ympärillämme. Paatuneiden kaikkitietävien linssien läpi näkee huonosti, mutta maailma herää eloon, kun sen näkee tuorein silmin. Kun ideat syntyvät yhdessä tärkeimpien ulkoisten ja sisäisten heimojen kanssa, syntyy yllättävä näkemys ja konsepteja, jotka sytyttävät. FUNK, uskalias tutkimus- ja konseptitoimisto.